veneensä sukelluksensa huomenna Simojärvellä. Tänään esittelymatkalla ollut julkinen sana totesi, että huolimatta ennakkokohusta mitään huikeita vedenalaisia elämyksiä ei ole tarjolla. 10 miljoonaa markkaa maksanut Ranuan sukellusvene on saanut kuluneen talven ja kevään aikana osakseen sellaisen määrän julkisuutta, että lähes mikä tahansa matkailun vetonaula voi olla sukellusveneyhtiölle kateellinen. Ennakkokohu on tuonut jo 17 000 ennakkovarausta kesän sukelluksiin. Tänään sukellusvenettä esiteltiin Simojärvellä lähinnä tiedotusvälineille. Mitään suurta vedellistä elämystä tiedotusväki ei kuitenkaan päässyt kokemaan. Laiturista matkattiin 200 metriä, jonka jälkeen sukellus. Se muistutti uimamiehen talviturkin poisheittoa. Sukellusveneen ikkunoista ei näkynyt juuri muuta kuin potkureiden irroittamaa pohjamutaa, mutta ehkä turistisukeltajille tämäkin riittää. No me viemme kokemaan seikkailun. Me mainosvalttikin, että koe uusi elementti sukella seikkailuun. Ranuan